Jaunalainen. No ne. Hei nyt taas kaikille nisteille siellä ruudun toisella puolella. Tää on nyt niinku, nyt tää on hei nyt erittäin mielenkiintoista. Siinä mielessä, että sä et aloita peliä muun muassa. Joo. Nyt lähti. No niin. Ja mä oon toi saatana vuoro. Loistavaa. Täydellistä. Niin. Tässä on nyt kaikkea semmoista kivaa muun muassa, kuten se eka setti, mikä me kuvattiin ja mitä me uploadattiin puoli vuotta. Me kuvattiin se joskus viime talvena. Ei kuvattukin. Joo. Joo, eli toisin sanoen me ollaan upattu sitä niinku tässä näin semmoset 9 kuukautta. Niin siinä 9 kuukauden aikana niin mulla on tää peli nyt ollut se 9 kuukautta, joka tarkoittaa sitä, että nyt mä osaan pelata. Ja ihan tälleen niinku skillimielessä, niin totta kai mä oon parempi kuin siinä. Ne ei pidä paikkaa. Joo, siis mä olin melkein yhtä hyvä kuin sinä, kun silloin me pelattiin viimeksi, ja silloin mä pelasin ekaa kertaa. Niin nyt kun mä pelaan niinku 100 kertaa, niin sä jää jälkeen, poika. Sä jää jälkeen. Mut mä oon ihan tätä systeemiä varten säästellyt tätä Dark Carnival-kampanjaa, että mä en oo pelannut tätä kertaakaan vielä läpitte. Et se on siinä mielessä mielenkiintoista. Ja sit toinen mielenkiintoinen asia on se, että mä ostin uuden tietokoneen, joka tarkoittaa sitä, että meillä ei oo enää samanlaisia kamalia tekniikkaprobleemia, eli toisin sanoen me kuullaan toisiamme vihdoinkin. Se nyt voi olla huono ja hyvä asia kumpikin. Ja mä nauhoitan itse kanssa kuvaa tästä näin sit niinku kun peli alkaa. Niin ihmiset, eli te voitte sitten katsella kahta ruutua ihanasti. Vai mitä? Totta kai. No niin, se on hyvä, kun sä oot aktiivinen. Niin. Ai. No mä voisin vaan vaikka saman tien ruveta ragettamaan Profile 2. semmoisesta asiasta, että yksi mun viime aikojen odotetuimpia pelejä, Deus Ex Human Revolution. Niin, sen oli tarkoitus ilmestyä tänään, eli perjantaina 26.8. Ja mulla oli se esitilauksessa. Odotas, mä laitan. Noin, nyt mullakin on täällä hienosti systeemit päällä. Noniin. Paitsi että mulla ei oo kyllä pelissä itsessäkään vissiin yhtään ääniä. Odotas kun mä rupeen täällä sähläämään täällä näin optioissa. Niin. Tulee vanhat kunnottajat. Joo, tää on ihan sama. Se väittää, että mulla on kaikki volyymet täysillä. Mut mä en kuule mitään, mut ihan sama, mä pelaan mykkänä sit vaan. Ei sen kummempaa. Niin, mennään sit vaan. Niin mulla oli se hienosti sitten esitilattuna toi Deus Ex Human Revolution. Ja mulla oli vielä se Augmented Edition, eli toisin sanoen mulla oli semmonen, missä oli kaikki artbookit ja soundtrackit ja kaikki muut systeemit, kato siinä ihanasti mukana. Ja se oli semmonen oikein hieno oli semmonen systeemi. Ja niin, no sitten siis normaaleissa tämmöisissä ei-kehitysmaissa, niin kuin vitu Suomi, niin siellähän, jos sä esitilaat semmosesta ei-kehitysmaakaupasta, niin kuin siitä kaupasta, mistä mä tilasin, mä en aio nimetä sitä. Siellä on Huntterit, joka syö mua. Ja mä en aio nimetä sitä kauppaa, mutta joka tapauksessa, niin jos sä menet jonnekin ei-kehitysmaahan, niin siellähän homman nimi on se, että jos sä esitilaat peli, niin ne lähettää sen sulle pari päivää ennen julkaisupäivää. Että sitten niinku, että se kerkee niinku tulemaan julkaisupäivän mennessä. Tulee julkaisupäivänä tai päivää ennen. Oh fuck. Ja. No, tämä kyseinen kauppa sitten, niin ne ei vitsi edes niinku miettinyt sitä mun tilausta kuin vasta julkaisupäivänä. Et ne ajatteli, että hei, ei meidän tarvitse mitään välittää asiasta. Niin, kunnes julkaisupäivänä. Niin, eli toisin sanoen, siis tämähän, niiden olisi pitänyt ottaa mun jo yhteyttä ennen julkaisupäivää, niinku, että ne niinku olisi edes älykkäitä. Mutta
ne otti muhun yhteyttä vasta julkaisupäivänä. Ja kun ne otti muhun yhteyttä, niin se oli silleen, joo, sä olit tilannut tän niin Augmented Editionia, et se on ihan kiva. Mut meillä ei kyllä sitä oo. Et se on täällä niinku meidän sivuilla pyörinyt esitilattomana ihan tälleen niinku huvikseen vaan. Että ei meillä mitään semmosia Augmented Editionia oo. Et haluatko sä tämmösen jonkun paska-editionin, mistä tulee jotain epäreilua DLCtä 5 eurolla mukaan? Sitten voi sanoa, pitää vittua. Niinku. Et ei, et jos teillä ei sitä Augmented Editionia oo, minkä mä olisin ehkä niinku halunnut ostaa, niin sitten te teette sillä tavalla, että te lähetätte mulle sen normiversion ja pistätte kato kuponkikoodiin ja lupas sitten pistää ne loput rahat. Mut mun mielestä hei mä ansaitsin jonkinlaisen korvauksen. Mun pitäis tänään pystyä jo saatana nuoleskelemaan siellä niin double pitch slappäämään näköisiä huoria siellä tulevaisuuden maailmassa. Ja niin, mutta ei mitään kun niin. Et homma nyt silleen, että varmaan lähettää mun maanantain siellä sit jonkun normaali versio. Joka sit tarkoittaa just sitä, että elämä on perseen. Niin. Et sinne taas saatana meni mun niinku tyyli yksi vuoden odotetuimmista peleistä niinku fluppaa. Niinku tänä vuonna ei tarpeeksi pettymyksiä olisi jo tullut. Dragon Age 2. Hei, ette voi nauraa, kun ei sulla edes vielä ole kyseistä peli. Vai on? Ei. On periaatteessa. No ei ole. Mikä niin periaatteessa? No periaatteessa. Sulla on jo... Mä muistan, sulla on se demo. Sitäkö sä niinku tarkoitat? Ei. No, en tiedä mikä periaatteessa. Okei, mä ammun teidät kaikki. Ihan sama. Okei. No noin, niin nyt ne kumpikin kuolee. Ei ihan kokonaan. No. Ei jumala. Herkullista. Ei jumala. Siis hetkonen. Me pelataan tätä nyt niinku expertillä. Onks tää niinku vaikein vai se toiseksi vaikein, mitä me viimeksi pelattiin? Ei kun tää on se ihan top. No mitä helvetti? Ja no niin, se oli viime kerrallakin. Ai sä valehtelit mulle silloin. No se riippuu, miten otetaan käsitys valehteleminen. Ei perkele sun kanssas. No niin, eli ja sit niinku meidän yhteistyöllä ja taidoilla tämä kampanja tulee olemaan aivan perseestä. Me tullaan peilaamaan ihan täysin. Mikä vitun Chrome-sotkaan? Mä voin sit vaikka sen ottaa, niin katsotaan mitä tapahtuu. Kromattu haulikko. Mitäköhän se niinku kromaaminen sit? Eihän Chrome, onkohan Chrome kromattu? On. No, mitä se auttaa kyseisen aseen niinku tehoon tai käyttöön? Et se on kromattu. Kerropa mulle. Kysy sitä, nyt ketään se kromas. No sen jo on varmaan jo zombien ruokaa ollut jo kauan aikaa, luulisin. Mulla on muuten myös parempi mikki, että saa kaikennäköisiä tämmösiä technological advancements saatu aikaan. Hienosti. Niin, vuodessa. Puolesta vuodessa sitä tapahtuu kaikenlaista. Ja mulla oli muuten ongelmia silloin sen satanan tietokoneostossa. Et mä en voi ostaa mitään silleen niinku normaalit ihmiset. Et mua pitää niinku aina kusettaa. Aina pitää kusettaa. Mä en ymmärrä. No niin, vedetäänkö taas se hieno, että toinen lähinnä, että se vedetään silleen flup! Silleen joku jossain elokuvassa. Se oli muuten aivan helvetin hieno. Yksi parhaita muistoja, mitä mulla tästäkin pelistä on ollut, niin on siis Klovni. Mitäköhän ne Klovnikit tekee niin tämmöisessä ihme rakkaussysteemissä. Noni putos nyt sinne. Oho, oi perkele, mitä helvettiä. Mä en tiedä yhtään mitä tapahtuu. Paljon porukkaa. Joo, sen verran mäkin tajun. Mä vaan. Mä olin ihan boomeris ja sitten joku mörkö oli ottanut mut maahan ja mä en tiedä yhtään mitä tapahtuu. Noniin. Et ikinä arvaa. No ei mitään. Mitä helvetti? Sä juoksit suoraan mun niinku line of fire. Mä ammuin sua niinku juntti niskaa, saatana.
kaikkeasta. Noniin, kuollut. Tää on siinä mielessä teoriassa kivempi tehdä näitä Let's Playt joskus suomeksikin, kun kun mä teen yleensä paskalla englannilla. Että jotenkin kun on suomi niin luonnollinen kieli, niin sitten saa puuttua kaikenlaista paskaa paljon helpommin, you know? Jos lähtee puhumaan semmoista aksenttipaskaa, ei tiedä yhtään mitä pitäisi tai pystyisi sanomaan, siis sitten niinku aivan täysin kusessa. Ja sitten tulee semmosia hiljaisia hetkiä, mitkä on perseessä. Mut tässäkin näin, niin ethän sä mitään puhu, kun mähän täällä nyt juon. Sä oot tylsä ihminen. Ei helvet, hei auttakaa tytöt vähän. Hei. Sähän se tyttö on. No. Se riippuu mitä sekin sana otetaan. Niin. Nää. Oleminen. Oho, siellä tapahtuu kaikenlaista. No niin. Oletteko te kaikki nyt kuolleet? Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Mä ainakin revaivaan sut vasta viimeiseksi. Mä ammun. Nonni. Nonni. No, me ei olla edes päästy vielä sinne saatana... Mikä se on? Rataan ja me ollaan... Se ei oo rata, se on vuoristorata. No, on vuoristoratakin rata, hei. Ei välttämättä. No kyllä välttämättä. Otetaan rata pois. No niin, pilleri. Se on pelkästään vuorista. Sehän ei olis kiva. Pilsiä. Pilsiä. Sekin on niin käytetty. Se on jo niin hei kulunut, että turpaa kiinni saatana. Pitäisikö mun vetää vielä toinen pilleripurkki naamaan? Noin. Ja sitten vetää tuo adrenaliinipiikki tosta mukaan, että... Oi. Mitä helvettiä. Tää on hyvin mielenkiintoista pelata tätä ilman ääniä tai todella vähillä ääniä. No niin, putkipommi, se jätetään siihen. Sitten niinku, kun itse peli tulee, sit vedetään. Ja räjähtävät ammukset jätetään vuoristorataan. Voi jumalauta idioottia. Kikki meni niinku kuolemaan sitten, kun saatana meni jo tommosta akkaa häiritsemään. Jumalauta, ei tästäkään... Nonni. Älä hermosta. Varmasti hermosta. Muutenkin tänään semmonen päivä, että oikein tekee mieli huutaa teille, kun kaikki on niin tyhmiä ja väärin. Noniin, mä ainakin menen nyt. Mä lähden juoksemaan jo saatana. Noniin, tulkaa nyt tänne sitten. Ja mikä kiire? No on aivan jumalaton kiire. Noniin, sinne meni. No niin, nyt on kauhean kiire. Ei oo yhtään kiire. Justiin sanoit. Silloin ei ollut kiire. Noniin, sit lähettiin niin saatanasti, ettei ikinä ennen. Noniin, se Ellis kuoli jo ihanasti. Ei se mitään kuollut. Mä pistin tohon pullopommi ihan turhaan aikaan. Sitä ei olis saanut vielä laittaa. Sieltä taitaa tulla takana joku semmonen hieno hyppiä. Oi perkele. Joo, sieltä tuli hyppiä. No perkele. Tää on ihan turhaa pelata terä. No niin! Niin justi! Tätä mä just halusin. Tää on just se mitä mä niinku toivon tästä. Jumalauta. Ei päästy edes siihen kohtaan mihin me lopetettiin. No niin, en mä edes siihen. Tää on aivan mahtava. Noniin, okei, nyt mä vedän shotgunilla, ei mä vedäkään, vedän tolla. Noniin, mennään nyt sitten saatana. Ettekä nyt feilaa niin pahasti. Kato nyt taas, mä olin muuten viimeinen, joka oli hengissä. Siitä taas nähtiin. Niin kun sä juoksit. Mitä muutakaan mä olisin tehnyt. Istunut. Noniin, sen takia sä oot niin paska tässä pelissä. Niinhän säkin periaatteessa istut. Oho. Mistä helvetistä sä sen tiedät? Voitko sä todistaa sen, että mä tällä hetkellä justi istumaan? No mä välitän tähän näin sitten. Videokuva. Niin. Eli toisin sanoen sulla on nyt joku, sä oot palkannut sun pikkuveljestä täällä, niin jos sä oot jossain vittu yökameran kanssa, sä saat olla mun ikkunan takana. Mä ainakin lähetän, heppa.
Hyvä, hyvät. Tommonen huora. Voi helvetti. Voi pas. Nonni. Ei, piru. Oli tää nurkassa. Ei jumalauta. Ei tästäkään mitään tuu. Ai mä kuolin. Joo. Voi vittu. Voi vittu. No niin, tässä mä nyt sit istun seuraavat puoli tuntia. Tai no ilman mua te nyt kuolette 5. Testataan. No kato. No siellä on vasemmalla seisoo. Joo ei mitään. No niin ohjaa muit näin. Enkä ampunut. Siellä on kato vasemmalla. No niin kato. No niin. Meille. Anni. Ei edes osunut. Noin siinä justiin käy, kun sut päästään yksin pelaamaan. No ja sit sä avaat oven tyhjää huoneeseen, missä ei mitään pelut zombei. Ja sit sä jätät se ove auki ja lähdet vaan selkäpäin. Ja sit sä ohitat yhden zombin, joka on nyt sun selässä. Ja sit sua syödään. No on. Niin. Siinä taas nähdään. Ilman mua niin ei mitään tuo. Sä oot vaan paska. Ei mitään. Onko se sitten niinku perustelui? No mä justiin aika monta perustelua sulle kerran. Se ei riitä. No kyllä riittää. Noniin katon nyt. Se on siellä sun housuissa. Jumalauta. Huora. Miten ne game soundsit sulla on, että kuulunkohan mä nyt niiden kaikkien ylittä? Kuuluu taivaan liian hyvin. No ainakin sun soundia ylittä, mutta kuulunkohan mä yleisen soundia ylittä? Juu. Testi. Tai kuuluu liian hyvin. Liian hyvin äsin jotain muuta kuin mykkä. Niin. Ne. Niin kato siellä, niin. Yksi No, tommonen neekeri on siellä. Niin. Oi. Mikä nyt pääsi suusta tää internetin rasistit vajo? Mikä nyt kävi? Mikä nyt kävi? Ketäs nyt menit haukkumaan tolleen kivasti? Niin, sua. Nee. Nee. Ja miksi sä haukuit mua? Siis kun sä olet neekeri. No niin justi. Sieltä sitä N-sana vaan tulee niin. Niin. Katsotaan niin. Onneksi tää menee hei sun channelilläs. Luoja, kiitos tää menee sun channelilla. Mä en ikinä apua tästä rasistista paskaa. Mun laatu channelilla. Laatu. Enemmän laatu kuin sun. Ei sieltä on tullut mitään laadullista. No ei niin varmaan kun mä oon sen mun britti-englanti ja suomi-englanti Let's Play channelisysteemin kanssa on aika kiireinen ja mennyt omalle niin mitä voinut laittaakaan. Nonni. No mutta ei se nyt on se on semmonen käyttökanava. Se on semmonen kanava millä katsotaan videoita ja kommentoidaan ja tällaista kaikkea turhaa paskaa. Ja trollaa. No varsinkin tuolta. Mitä mä nyt on taas ihan kuollut hä? Miten? No just niin. Ketä mä oon se? Ei jumalauta. Ja sit mulla ei edes healthpackia, kun se paskiainen ei edes spawnannut mua healthpackin kanssa. Ja siellä on smoker. Ja siellä on kaikki taas maassa. Ja sulla on healthpack, mutta sä käytät se itseäsi. Niin siinä aina käy. Itsekäs paska. Ikinä edes lahjoittanut Steamin kautta mulle mitään peliä saa. Anna rahaa, niin mä lahjota. Oikein mä annan sulle 20 senttiä, niin sä lahjoitat mulle 20 Skyrimi. Sä lahjoitat mulle Skyrimin sen Collector's Edition, mistä tulee se helvetin lohikärmepatsas mukaan. Se on muuten aika helvetin hieno näköinen, mut se maksaa aivan liikaa. Se maksaa jotain niinku 120 dollaria, ei kun 120 euroa se oli jopa. Joka on siis niinku aivan tajuton määrä tommosessa paketissa, missä on pelkästään joku satana patsas ja kartta. Niinku. Periaatteessa ihan sama systeemi, joka sai Splinter Cell Convictionissa, mistä mä maksoin 15 euroa. Mikä on muuten paska peli, tiedätkö siitä? Vai mit? No on, menee hyvin. No joo, munkin mielestä. Noi satanas tietokonepelaajat tuolla
Tuolla saatana hilluu niinku joku idiot. Oi vittu, no mä hiilaan tätä näin, niin ammu se niitä zombeja sillä aikaa. Jaha, no ei väksi. Vittu tää menee kans ihan päin helvetti. En mä kyllä kauaa viitti pelata, kun sit mä en saa tätä minnekään muistiin tätä kuvaa ja sit mä en voi tuoda sitä sulle ja sit sä et voi uppia sitä silleen hienona tuplakuvana niinku oli alun perin tarkoitus. Mä tarvitsisin vähän niinku healthpack enkä mitään vitu painkilleä niinku tuolla satana. Siis tää on helvetin ekspertti, tää on ihan perseestä. Tää on ihan saatana mahdoton. Ihan siis niinku. Täällä käytetyin sana perseestä. Nee, ja nyt täällä näin mennään ja saakeli Vesan käytetyin sana onkin sitten semmoinen sana, mitä mä en lähde henkilökohtaisesti toistelemaan, koska se on rasismi. Henkilökohtaisesti toistelemaan. No en lähde. Mitä helvettiä, palavia zombeja juoksee mua päin. No niin justiin, saatana tämmöstä aikaa. Nyt me hei mennään nyt vaan sinne saakeliin. Ota toinen pistooli. No en ota. Nyt mä teetään pistoja, mulla on 300 kutia tässä saatana tussares, mikä mulla nyt on. Nyt mennään hei vaan ja juosta. Tässä ei nyt oikein auta mikään muu nyt. Niin, juokse sitten. No mä juoksen koko ajan saatana mies. Ehkä juokse. Varmasti juoksen. Taas mitään todisteita. En usko, että sulla on pikkuveli, mikä on tuolla noin muikkunat. En ikinä usko. Noniin, päästäkää meille. Saatana. Joni ja pullopommii heti tohon noin. Ei se auta. Noniin, kato taas nähdään. Mä oon täällä näin ihan täällä. Jaha, no oot sä aika. Onne. No ei sitten mitään. Älä valit. Oh yeah. Okei, hei nyt menee ihan niinku suskot hyvin. Toivottavasti saatanan tankki ei tuu tosta. Tuleeko se aina? Aina samassa. Ei se munkaan mielestä aina tuu samassa kohtaa. Näin nyt meinaa justiin haluais suvaita sen. Oot tankkirasisti. Mitä sä nyt vinkuttia? Tuus perästä. Tippusin vähän. No niin justi. Ammu nyt niitä satana zombeja siinä kun olet. Älä vaan pysähdy, sieltä tulee hunteri. Joo, kohta se nappaa mut. Nappasko jos? Joo. Onneksi olkoon, tää on just saatana. Tätä. Olet kuollut. No onneksi olkoon saatana paskapää. Täällä todella mä lohduttava. Yksin nurkassa. Niinku joku köyhälistä. No paina sitten nappia. No mä painan sitä nappia koko ajan. Hei, tää on aika epätoivosta touhua. Voi lopettakaa nyt se juoksen, niin saatana. Pullot. Tää paitsi noin nykkii noin läkkää. Jaha, tuolla kato Ellis on tuolla noin ihan elossa vielä. Tuolla kittu kilometrin pääsi juoksee. Niinku joku saatana hullu. Juntti. Tässä on muuten aikamoinen läjän ruumiita tässä muoveiden. Incoming attack, ei jumalauta. Oho, et selvii. Tässä seistää kauan. Se Elvis vois tulla sun sieltä. Takan. Oh voi No. Hei Elvis, sä oot nyt hei mun ainoa toivoni, hei Elvis. Silläkin on. No niin. Ei tästä saatanan pelistä tuu mitään. Ei mitään. Okei, vielä yksi rani. Nyt mä otan haulikon. Mitkä ota? No kyllä varmasti on. Et sä osaa. Noniin, mennään sen. No nyt ei vittu kuolla heti. Run and gun. Joo. Tietenkin. Hei muuten onks sulla friendly fire pää? Mä vaan ajattelin, että se vois selittää aika paljon siitä, että me kuollaan koko ajan. No testataan. Ai. No mut mulla on kyllä silti vielä plus 100 kun sä ammut maasta. Niin. Kai se on offilla sitten. Tai jotain. Noni. Ensimmäinen joka saa osuman, niin joutuu ostamaan toiselle jonkun pelin Steamin kautta. Sovitaanko? Ei. Sovitaan vaan. Ei osunut vielä. Älä kämpi siellä nurkassa.
Kyllä käy. Oi vittu! Nonni, kato ne, nonni. No niin, kato, kannattiko sanoa, että ei sovi? No siinä käy. Olisit Siinä olisi saanut, kuitenkin mennyt sitten toisinpäin. olisit saanut niin. Olisit saanut jonkun Saints Row 3 ilmatteeksi. Et se kuitenkaan olisi sitä osta. No olisin varmasti ostanut, jos me oltais diili tehty. Siitä tulikin muuten mieleeni, että on pari mahdollisuutta nyt tässä asiassa. Joko minä ostan Saints Row 3 hienosti. Ja no niin just. Mä annan teidän kuolla, mä vedetään täällä itsekseni ihan täällä rauhassa. No me pois. Jei. Se heiluu vaan tos. Mä en tiedä yhtään missä te ootte, mä vaan juoksen täällä ihan rauhassa. Hei, mä tein tommosen ympyrän. Miten menee? Tossa olisi first aid. Niin varmaan onkin. Meillä näköjään kaikilla on jo first aid. Ja sit joku laski kuolikin. No mä käytän sitten first aid itteen ja otan ton. Voi vittu, joki. Mistä? Ja boomeri ja kaikki saatana pahat nörät. No niin justi. No niin just. No niin justi. Voi vittu tätä saatana peliä. Me ollaan niin ei me ikinä. Oi mitä helvettiä. Aukasin tuo oven silleen niinku suoraan törkeän senttimäärä. Nyt lähtee kyllä. Noin, siitä saitte saatana läski. Kuolkaa kaikki karmea kuolema. Toisen kerran elämänne aikana. Eikö sullakin on nyt shotgun? Ei tässä nyt oo mitään tasapainoa tässä touhussa. Ei No niin, ja sit sä saat siellä turpaas ja sit mä otan täältä chainsawia ja tapan kaikki. Chainsaw tulee täältä niin. Niin, ja sit te jäätte taas jälkeen siellä kun mä juoksen täällä edessä ja ei mitään tiimitä. Voi vittu. Voi vittu. No Kaikki mahdolliset erikoiset. Mitä kuin nopeesti noi oikein saa niinku tyypi hengeltä tästä satana pelimoodista. Ei niitä ei jonkun vitun jokinkaan tarvittu 3 sekuntia olla siinä. Nonni. Mä vetää sut viimeisenä. Mitä vittua? Mitä vittua? Ei tästä saatanan peli. Ei siis, ei ikinä. Tää on kyllä muuten viimeinen rundi mikä me vedetään. Mä vitti hirveen pitkää pätkää ottamista. Mä en saa sitä mihinkään muistikortille tai mihinkään mitä mä voin sit jäädä sulle. Ajattelin, että jos muistitikua heittäis, niin se olisi varmaan nopein tapa siirtää HD-videokuvaa. HD-videokuvaa, koska HD:nä mä tän tuon kaikille ihanasti. Missä? Tossa. Hei läskit. Frag. Rounds tossa. No niin. Räjähtäviä haulikoammuksia, että tästä nyt niinku luodaan destructionia. Joo niinku kasa niinku epämääräisiä ruumioosia vaan niinku lojuu ton lattialla. No niin. Oi helvetti. Tosa on läski. Mitä helvettiä. Tästäkään saatana ikinä tuu mitään tästä pelistä. Sä oot niinku huonon onnen joku tämmönen. Mä sanoisin jumala tai enkeli, mutta se on liian tämmöstä imartelevaa. Huonon onnen kusipää on niinku enemmän tämmöstä niinku. Miksi mä kutsuisin sua? Ei millään pahalla tietenkään. Ei tietenkään. Siis se on kohteliaisuus. Jos et tiennyt. Jos et tiennyt. Ihan hiljaisesti meni ulkopuolelle. Oi helvetti. Niin, mistäköhän mahtaa jo? No, vaikka siitä, että sä oot ihan paska kommentoimaan. Pitää paniikkitilanteessakin pitää osata heittää jotain paskaa juttua.
No niin, siellä ollaan taas kumaassa. Eikä olla. No nyt on. Eikä olla. No niin, kai muut pitää nostaa, ei voi ettää. No joo. Ei vittu. Hei, ampukaa se. Ampukaa. Mikä ammuta? Vittu. Äijät niinku vaan kattoo, kun mua niinku vedetään kuolemaan niitä. Totta kai. Taas nähtiin, että mulla vittu 20 energiaa enää jäljellä, kun te saatana läskit, että vittu no auttaa. Niin vittu. Ja nyt te taas niinku jää sit, tai te jäätte nyt taas sit jälkeen ihanasti ja sitten ei taas päästä tota vittu kenttään läpi ja sit taas nähdään. Sit taas vittu nähdään. Just aina tää teidän pelaaminen. Saatana Ellis. Ruma jää. Ja nyt mä vedin pilleripurkin vahingossa eikä täällä enempää jäljellä. Haistakaa kaikki muna. Ei tuolla oo pilleripurkki, mä haluun sen. Se ei sun pillerissä. Pills here. Ai. Noniin hei, mennään juostaan nyt äkkiä tonne saatana vuoristorataan hei. Siinä oli pelle. No joo mä tiedän, mä ammuin sitä 3 kertaa. 7. Jee. Nujittu. Oh voi vittu. Juoksen nyt saatana. Tyhmä. Voi perse. Tää ei tiedä hyvää. Tää lauma jo nyttes saatana kauhea tommonen. Vittu. Käynnistä se saatana tussat. No niin, nyt sieltä tulee sitten lisää. No ai sä menit jo aukasemaan sen. Voi ku kivu. No ei oo aikaa mitään leikkiä. Onneksi mulla on pillereitä ja sit mulla on moottorisaha. Sillä päästään jo aika pitkällä mä luulen. Ne vaan vittu seisoo siellä. No ne on ihan hyvin tommosia zombisyöttejä aina. Ammun nyt niitä zombeja siellä. Ai ja sä oot noin jäljessä taas. Siinä taas kyllä. Mä pääsen nopeempaan. No niin, ja nyt mä hidahdun sitä. No niin, ja sit mä maas. No voi vittu teidän. Te ootte just tommosia satanan. Ei tiedäkään tää voi pelata. Silloin kun me viimeiskin pelattiin ja mä pelasin ekaa kertaa enää meni aikana tätä peliä. Niin silloinkin, vittu. Silloinkin. Niin mä niinku menin täällä itsekseni ja te vittu makasitte siellä niinku jo vittu jälkeen ne tapinat. Ja no saa. Täällä mä menen vittu niinku Chuck Norrisin isäpappa menis täällä näin. Noin. Noin, sitten vittu pysytään tässä näin ja moottorisahaillaan tuolta vähän kuolleita ihmisiä ja odotetaan, että noi läskit kävelee tuolta hitaasti tänne päin ja tästä on ihan pian akku loppu ja oi vittu! Nonni, kato nyt se pärjää. No just, näin siinä justiin käy, että satanan läskit ette auta mua, ei mitään tiimiä. Kato niin kauheet kenttä. Ei vittu. Joo kyllä ei saatana. Joo ei. No niin, oli taas tämmönen erittäin edistyksellinen setti mikä me kuvattiin. Mut en mä enempää viitti, kun sitten menee sit menee ihan turhaksi lähteä niinku lähettämään niitä. Niin. Me päätetään tällä klassisella systeemillä. No! Noniin. Tää on ihan hyvä tapa lopettaa tää let's play. Odotas ihan hetki. Mä tapaan sut viimeiseksi. Sä saat kaikki muut kuolee. Noin. Niin tää on mun mielestä justiin tää niinku oikee tapa lopettaa tää. Eikö se oo niinku samaa mieltä? Mä menen vähän tohon niinku sun päästä päälle. Noin, näin. Näin. No oi on. Get your ass over here and help me. Tää on ihan hyvä tälleen viimeiset 2 minuuttia, kun saadaan let's-playstä tätä. Tää nyt hei kehitellään jotain hauskaa kommentaaria tähän, että tää on viihdyttävää vielä. Odotas mä mennään tosta vähän.
Oho. Oho. Eikö en mä viitti noin tehdä, kun sit sun heltti menee nopeammin. Voi vittu, tää menee aivan pitkään tää touhu. Ei kukaan vittu jaksa kattoo tällaista paskaa. Täällä on ihan viimeiset sekundit menee. Viimeiset sekundit menee. Nyt sun menee. Sun menee. Oh. Mä yritin sattua sen. Voi Oho. Payback time. Voi paskaa. Muuten semmonen vittu kuvakulma, ei mitään. Älä nyt älä käännä enempää, käännä takaisin. Käännä takaisin. Vähän vielä tonne vasemmalle. Noin. Sulla on veristä ripulia hei tullut. Veristä ripulia hei. Sun pitää se käydä ehkä lääkärille, toi voi olla aika huono merkki tommonen ripuli. Mitä portaalia? Ei vittu. Tää meidän saatana lefteet vähän tällä. Ei vittu, kyllä on maailman paras saatana lefteet. Sä koet niinku vaan hei sentään pelastin sut, hei sun pitää... Mä testaa se. Älä nyt hei kun mä kuolen tosi nopeesti, jos te lähdet ammuskelemaan hei laske. Et muuten ikinä, hei, nyt mä en tiedä mikä peli hei meidän pitää pelata. No. Co-opina. Dead Island. Tää niinku sopis tähän teemaan tälleen mukavasti. Mä teen sulle tämmösiä ihania raitoja. No. Ei vittu. Ei kukaan hei jaksa kattoo tällaista satana paskaa tää on just tällaista. Okei, mä päästään sut päivät. Heippa. Ei. Heippa. No ei. Ei. Sori, kaadot kutolla. Nyt sun menee taas. No niin, sinne meni. No niin, mutta ei tää on nyt niinku 10 minuuttia pelaamista ja 20 minuuttia tämmöstä ihmepaskaa. Niin. Tähän on ihan hyvä lopettaa ja lähteä renderoimaan gameplaytä HD:ksi laittamaan vittu muistitikuille, että toi yksi natsi saa sitten jäätyä ne kivasti sitten teille sen paskan channelinsa kautta, että mä voisin vaikka tästä käydä tappama sitten, niin vähän niinku tälleen Oi, sinne meni. Kauaa kestänyt. Ei kauaa kestänyt, saatana exp-mode. Noniin, mutta näkemiin kaikille. Mä heitän nyt itse toista nauhoituksen pois. Jaha, heti amput meni. Noniin. Se on näkemiin. Se on näkemiin.